Moi! Terve taas täältä Bullet Tigerin videopostausten puolelta. On tosi sori, että on taas kulunut hetken aikaa siitä, kun on viimeksi postannut mitään, mutta toi B-kausi on tosiaan pitänyt meitin sen verran kiireisenä, että ei ole hirveästi blogin puolella kerinyt kirjoittelemaan. Mutta ei siinä mitään. Korjataan asia nyt. Tosiaan mä oon nyt palannut Kajaaniin ja ensimmäiset pari päivää, mitä mä siellä elelin, niin tuntui aika hassulta, kun kasarmi oli niin tyhjillään, kun ei siellä ollut enää ketään muuta kuin me tulevat tai niin sanotusti tuoreet alikersantit ja vanhempi miehistö samasta saapumiserästä, kun vanhat johtajat oli kotiutunut ja uudet alokkaat ei ollut vielä tullut. Paikat näytti tutuilta. Se oli vähän niin kuin olisi kotiin palannut. Komppania mulla muuttui entisestä autokomppaniasta huoltokomppaniaksi, eli siirryin lasiseinän toiselle puolelle. Mikä oli aluksi vähän, vaikka mä tiesin sen jo etukäteen, niin aluksi oli vähän haikea, että olisi halunnut palata oikein sinne kotiin, mutta kyllä tuo huoltokomppania onneksi nopeasti sitten tottu. Sitten tosiaan alokkaat saapui ja alettiin pyörittää arkea ja aluksi oli vähän haasteita siinä, että kun meitä alikkeja oli tullut sinne monesta eri komppaniasta, niin noilta alokkailta tuli palautetta siitä, että me annetaan ristiriitaisia käskyjä, mikä oli aluksi ihan totta, koska monet alikit sekoitti sen oman entisen asuinpaikkansa ja tupansa tapoja nyt tuohon huoltokomppaniaan ja ei ollut ihan varmoja siitä, että no miten käytännöt on täällä ja näin. Ne ei ollut sinänsä isoja asioita, tyyli justi, että saako sukkia käyttää suihkusandaalien kanssa vai ei ja kummalla kädellä viitataan ja kaikkea tämmöistä. Et sinänsä ei mitään maailman mullistamaa, mutta toki nekin vaikutti tosi paljon niiden alokkaiden arkeen, kun ne yritti opetella talon tavoille ja sitten kaikki huutelee ristiin, niin on se toki ärsyttävää. Mutta onneksi sitten saatiin ja ollaan saatu nyt sitä asiaa korjattua, kun ollaan johtajien ja skappareiden kanssa sitä keskusteltu ja tehty yhteisiä linjauksia ja näin. Sitten itselle oli ainakin aluksi niin vähän järkytys sinänsä se, että kuinka paljon niin kuin pitää ihmisille huomautella semmoista pienistä asioista. On itse sinänsä suurpiirteinen ihminen ja mua ei hirveästi niin kuin kiinnosta se, että jos jollakin on joku nappi 15 milliä liian oikealla tai vasemmalla, jos se päähomma, mikä on tarkoitus tehdä, niin tulee tehtyä rehellisesti ja rehdisti alusta loppuun, niin se oli vähän semmoista. Ja sitten just se, että kun piti vaatia sitä, että mulle puhutellaan, mua teititellään, mulle vedetään lippaa, mulle avataan ovi ja semmoista, niin kun en itse sitä hirveästi niin kuin kostu. Niin se oli vähän nihkeetä ja on se välillä vähän edelleen nihkeetä, mutta aina sitten tulee paremmaksi ja alokkaat oppii koko ajan ja itsekin oppii koko ajan siihen enemmän, että joo, että tää on nyt vaan mun rooli ja pitää huomauttaa ja pitää vaatia ja näin. Sitten tosiaan tämän mun lääkintäaukin johdosta mä oon saanut myös erilaisia spesiaalitehtäviä, eli spesiaalinakkeja. Me sanotaan aina nakiksi sitä, että jos saadaan joku ylimääräinen tehtävä ns, niin se on sitten nakki. Ja kotiväenpäivänä mun nakki oli toimia ensihoitopartiossa. Mä sain sen mun lääkintärepun ja ison punaisen ristin tuohon ja kiertelin sitten parin muun lääkintäaukkilaisen kanssa niin ympäri kassua. Mulla oli semmonen radiopuhelin, semmonen virve, mistä kuunneltiin, kun spollet yritti epätoivoisesti parkkeerata autoja ohjata ihmisiä oikeisiin paikkoihin niiden nelipyöräisten moduleittensa kanssa. Ja odoteltiin tietysti siinä, että josko meille tulisi jotain varotehtävää sieltä, mutta sinänsä onneksi, että sinä päivänä ei sattunut mitään muuta kuin yksi pieni nenäverenvuoto, joka sekin tyrehtyi ennen kuin me päästiin paikalle, että ei siinä.
Sitten mä oon toiminut varuskuntasairaalassa päivystävänä alikersanittina niin, että siellä on minä ja mun alaisena on muutamia lääkintämiehiä ja muutamia kuskeja. Ja sitten me pyöritään sitä paikkaa yhdessä skappareitten ja sairaanhoitajien kanssa. Mun ensimmäinen vuoro sattui viikonlopulle ja nyt kun on uudistettu asioita, niin varuskuntasairaalassa ei ole tosiaan henkilökuntaa paikalla viikonloppuna, joten yhtäkkiä minä olinkin vastuussa koko laitoksesta. No sillä onneksi mulla oli puhelin siinä vieressä koko ajan ja mullahan ei ole mitään valtaa tehdä mitään diagnooseja tai antaa vapautuksia, niin aina jos tuli potilas niin, ja en tiennyt mitä tehdä tai ajattelin, että tässä nyt pitäisi saada jotain lääkäriarviota, niin sitten mä soitin Kajaanin keskussairaalaan ja otettiin sieltä sitten ohjeita vastaan. Että silleen mun tehtävä oli periaatteessa niin valvoa siellä kaikkea, hoitaa ruokailut, katsoa lepo-osastolla olevat, ottaa potilaat vastaan, kirjata kaikki, jaadi. Onneksi mulla oli kuitenkin ihan sairaan hyvä ryhmä siinä, että nämä lääkintämiehet ja kuskit, ne oli aivan mahtavia, ne auttoi mua tosi paljon, koska he oli jo siinä vaiheessa päivystäneet siellä useampaan kertaan. Ja he tiesi, miten homma toimii ja he sitten jelppi mua aina tarpeen mukaan, että kiitos heille siitä, oli tosi noheva ryhmä. Semmoista. Sitten meillä oli viime viikolla meidän ensimmäinen leiri alokkaiden kanssa ja sain tosiaan oman teltan siellä johdettavakseni. Eikä siinä mitään. Kaminan kanssa oli vähän ongelmia ja meidän telttari räjähti 3 kertaa. Mutta ei siinä mitään, perus intin arkea. Kaikki tuommoiset pojat veti hyvin. Vedettiin poterorallia asemaan, ei asemaan ja yöllä sitten tuli jopa pari hyökkäystä ja lähdettiin sieltä urheasti taistelemaan ja kaikki sujuu oikeasti hyvin. Mä sain myös pitää siellä muutaman rastikoulutuksen ja varsinkin nyt viime viikkoina niin mä oon alkanut ainakin omasta mielestäni löytämään koko ajan parempaa tatsia siihen, että miten mä saan sen homman pidettyä kasassa ja suolettua sitä informaatiota ja miten mä tai tavallaan se, että saanut käytännön harjoittelua siitä, miltä tuntuu seisoa rivin edessä ja opettaa ihmisille semmoista asiaa, mistä ne ei välttämättä etukäteen tiedä paskan vertaa. Ja se on ollut oikeasti tosi palkitsevaa ja semmoista opettavaista. Sitten me ollaan saatu myös tutustua PV:n suksiin. Ne on aivan perseestä. Oikeasti, ne on hitto se, kun se on just semmoinen one size fits for all. No vittu ei. Ei sovi. Ne sukset on saatana mua pidemmät, samaten ne sauvat ja mä oon siellä näin. Ja kyllä, hiihdin niillä 15 kilometriä lääkintärepuun ja rynnäkkökiväärin taisteluvarustuksen kanssa viime viikolla, että fuck you all. Niin ja mentiin vielä umpimettiä pitkin. Enkä kaatunut kuin 5 kertaa jonnekin jonkkaan ja sai semmosen koppakuoriaisefekti. Heiluttelin käsiä, että joo, lääkintäalikersti täällä ei pääse ylös. No joo. Mutta ei siinä kyllä siitäkin selvittiin yhdessä. Kaikki yhdessä iloisesti takaisin perille. Ja ei siinä ilma oli ihan hyvä. Ja kyllä sitten kun päästiin sen mahdottoman jonkkametikön läpi, niin sitten oli ihan oikeasti mukava hiihtää semmosia hyviä latuja pitkin. Että oli kaunis päivä ja silleen. Muutamat vähän eksy, mutta se on elämää. Kaikki kuitenkin loppujen lopuksi löyti ennen taka-aikarajaa kassulla ja se meni ihan jeesesti. Että tämmöistä on tapahtunut. Sitten meille tuli, kokelaat on tullut meille takaisin Rukista. Oli hauska nähdä semmosia kasvoja, jotka muistaa jonkun Aukki ykkösen ajoilta. Ja hauskaa, että he myös tunnisti meikää ja meikä tunsi heitä. Se oli taas semmonen iloinen, hieno yhteenpaluu. Alun perin meidän tuvan kokoonpano oli se, että meitä oli
7 naisalikersantia minä mukaan lukien plus 5 alokasta, joista nyt pari sitten lähti spolleksi ja sitten meille tuli meidän iki-ihana naiskokelaamme, joka on minun B-kauteni vanhan tuvan asukki, niin tuli nyt sinne asumaan. Ja tällä hetkellä kokoonpano on se, että 7 alikersanttia plus 1 kokelas plus 3 alokasta. Että tosi sekalainen sakki, mutta me ollaan tähän mennessäkin pärjätty ja tullaan varmasti pärjäämäänkin. Joo, tässäpä tällainen koontipostaus siitä, mitä kaikkea nyt tässä hiljattain on päässyt tapahtumaan. Ja katsellaan tästä eteenpäin. Yli 200 kunnianaamua on takana. Ja tänään taitaa olla TJ, eli tänään päiviä jäljellä 138. Eli kyllä se reserviaurinko sieltä hiljalleen alkaa lämmittää, mutta odotellaan nyt tässä vielä pari kuukautta. Katsellaan taas ja onnea kaikille inttiin astuville ja toivottavasti teidän palvelusaika menee hyvin ja vedetään yhtä köyttä, niin hyvää siitä tulee. Ja kaikille uusille lukijoille tervetuloa seuraamaan. Toivottavasti viihdytte tässä messissä. Kyselkää ja kommentoikaa. Ihan mitä vaan. Tykkään jutella ihmisten kanssa. Alikersantti kuittaa ja kiitos.